Mä sain varattua hammaslääkäriajan. Nyt pääsen katsomaan tätä Fison hampaan, että mitä siellä on. Katsotaan, mitä tää päivä tuo tullessaan. Kelli näyttää aivan mahtavalle. Joten hyppää vain kyytiin mukaan, niin tähän näin. Tuohon noinkin tähdät, niin lähdetään katsomaan, mitä päivä tuo tullessaan. I'm toothless and I know it. No, mä kävin hammaslääkärissä. Mä oon tullut takaisin hammaslääkäristä. Arvatkaa mitä. Tultiin siihen tuloksen, että ja annoin suostumukseni siihen, että pikkuinen poskeapäin puskeva hampaani täältä näin on nyt jossain muualla kuin mun suussa. Ja mä sain pitää sen mun hampaan. En oo ottanut vielä särkylääkettä. Aika rauhallinen olo. Tuntuu, että en oikeastaan haluaisi puhua kauheasti. Nyt vaan lepään. Mutta mä ajattelin, että mikä se mielenkiintoisempaa kuin tämän päivän pikkuaiheeksi. Voisin vähän näyttää, että millaisilla eväillä sitä sitten viisauden hampaan poiston jälkeen kannattaa lähteä maailmaan makustelemaan. Mulla ei ole siis mitään särkylääkettä nyt, että mä oon ihan vaan luonnollisessa olotilassa niin näiden mun juttujen perusteella. Uskokoa tai älkää. Nyt niin kuin vielä ekstra mukavemmaksi tehdä oloni, olemme. Mä ostin myös itselleni palkinnon. Tiettäkö, mä en tiedä, ootteko te vai esimerkiksi kun lapsia on käynyt vaikka leikkauksissa tai jossain. Niin mulla oli niinku muutamia leikkauksia sille niinku tosi pieni niinku lapsena, niin sit mä aina sain jonkun palkinnon tai semmoisen niinku tsemppi niinku lelun tai jonkun minkä mä sille olin sitten niinku sain valita jonkun sitten sen leikkauksen jälkeen. Ne oli vähän semmoisia isompia. No on tääkin aika sille iso, mut ei tässä tietysti nukuit tai mitään, mutta on vähän niinku jännä, että mun kehosta viedään niinku osa. Ei ihan sille, että se ei vaan niinku tipahda, vaan mutta se reikä oli semmoinen, että jos mitä mä näin sitä hammastakin, niin ei sitä olisi sille ehkä kannattanut, ei sitä olisi varmaan, ne ei olisi ehkä edes halunnut alkaa sitä paikkaamaan, mutta ehkä ei olisi edes kannattanut. Ja mä mietin, että on niin vaikeassa paikassa tuolla, niin se olisi todennäköisemmin niin kuin tullut melkein puolen vuoden päästä niin kuin uusi joku tommonen juttu paikkaisin. Se oli ihan niin kuin, se vaan puski tälle poskeen, semmoinen minihammas. Tuolla ihan takaa. Mä näytän nyt vähän eväitä, millä sitten lähden parantamaan kuntoa, niin kun sen aika on. 2 tuntia pitää olla, eli vielä ainakin tunti pitää olla niin kuin syömättä ja juomatta. Siis katsoa ne ohjeet kohta vielä uudestaan, tai siis ylipäätään. Okei, eli mä ostin siis itselleni tsemppipalkinnon, että mä olin niin reipas, että minä jaksoin, tai siis pärjäsin niin hyvin siellä, niin ostin itselleni sellaisen kiva pikku puuhaa tässä näin sitten tervehtyessäni. Ja katsotaan mitä kaikkea syötävää kautta sellaista, mitä pystyy syömään tai juomaan. Nyt varsinkin tälle päivälle ja sitten tälle päivälle just enimmäkseen. Tosiaan nämä on tietysti vielä tälleen vihreitä, mutta ne pitää sitten vasta, kun ne kypsyy. Ja banaania. Niistä mä ajattelen, että niistä teen niinku smoothie pakasten marjojen kanssa. Sitten lähdetään oikeasti niinku. Eli mulla nyt sitten oli tällainen niin sanotusti tällainen pakkopaasto ainakin päivän verran. No, otetaan se ihan silleen seikkailuun. Niin sitten kookosvettä. Siinä on niinku jotain näitä elektrolyyttejä, niin sit se pitää niinku tuon nestetasapainon parempana tai sillä hyvänä. Nähtävästi C-vitamiinia. Onko se D-vitamiini on auringosta, mutta kai tuo C on kans ihan. Kuitenkin sitten appelsiinimehua. Saa sitten vitamiineja ja muuta, kun ei pysty niin paljon syömään, tai siis ollenkaan aloe vera vettä, koska mä tykkään tästä tulee hyvä mieli. Sitten, sitten vielä juomia, niin tämmöiset humalla vedet. Tää on joku uutuus, mitä mä en maistanut, mutta tätä mä oon aivan, siis mä oon tätä niin kuin aivan rakastanut. Tai siis, tää on nyt ihan mun lemppari, kyllä, näistä. Niin, tällaista ostin sitten. Ja sitten ruokapuolta, nimittäin. Jäätelöä, mansikkavaniljajäätelöä ja vilttiä, mangoa. Noin luulisi pärjäävän nyt sitten tän illan. Ja sitten tää mun tsemppipalkinto. No, koska mä oon aikuinen, niin mä ostan sellaista hyödyllistä, mitä mä olisin muutenkin tarvinnut. Mut with a twist. Piirustuspaperia. Ja tuoksuvat tussit. Jos ette tiedä, niin mä oon semmonen aromaterapia-fani. Niin, vaikka ne on aika semmoset niinku tuoksut, niin
mä tykkään tästä ajatuksesta. Tästä, että mä voin valita aina yhden tussin ja sit mä voin myös haistella sitä samalla. Ja sit se piirrotus kehkaisee hyvälle. Tähän voisi miettiä vähän niinku koostaa ne tuoksuja siihen yhteen piirustukseen. Vähän niinku koostaisi vaikka annokseen tai johonkin kokonaisuuteen. Niinku tekisi tämän tuoksujen perusteella. Myös tietysti, tai sillä ottaisi myös sen tuoksuaspekti niinku siihen kokonaisuuden suunnitteluun tai koostamiseen mukaan. No, tää on tällaista hivistelyä. Vai onks tää vaan niinku tällaista sisäisen lapsen vaalimista? Kai se on kumpakin. Tällaista. Mä vielä jäätelöt pakkaseen ja lähden tonne lepäämispuuhiin. Soitaanko nyt silleen, että mä pidän pikku loman tässä näin ja lepään loppupäivän ja palataan me sitten taas jossain vaiheessa asiaa. Ja jos sulla on joskus bisonhampaan poisto edessä, niin tässä on muutama vinkki, mitä voit ostaa. Mä oon siis kerran aikaisemmin kokenut tän. Tuntui, että se oli kyllä vähän niinku, se oli itse asiassa kivuoliampi. Nyt tää niinku, tää tuntuu ihan ok. Puudutus kyllä tuntuu vielä jonkun verran. Katsotaan sit miten se. Mut silloin tuli syötyä semmosia niinku, kaikenlaista. Oli tosi hyvä, kun mun sisko pystyttyy käymään kaupassa. Ja sit se oli jo kokenut sen iten, niin sit pystyi tuomaan mulle kaikki hyviä juttuja. Jotain tämmösiä vähän niinku jogurtti, marjajogurtti tyyppisiä juttuja, sit jäätelöä justiin ja vanukkaita tällaista. Sellaista suosittelen kans. Mä unohdin nyt ne hommat ihan täysin, tää oli vähän tällainen pikakauppavisitti. Mut näillä kyllä pystyy niinku pitää pienen semmosen, onks tää nyt sit jonkunnäköinen paasto tai jotain. Et smoothie ja piltti, ne ois niinku semmosia vähän ruokasampia. Ja sit jäätelö, no koska jäätelö ja tää kylmä. Tänään siis sais syödä vaan kylmiä juttuja. Tai siis kylmää ja vissiin sillä aika nestemäistä säätelyä. No on itseasiassa kaikki ihan ok, että siihen. Mutta minä hieman surumielisenä, mutta päällisin puolin kiitollisena, että on näinkin toimiva terveydenhuoltosysteemi. Ai niin, viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä. Tällainen vanutuppo juttu. Se piti olla puoli tuntia tuolla niinku. Niin nyt mulla on niinku tämmöön varalla mukana. Tällainen. Ja sitten ihan vaan varmuuden vuoksi, kun viimeksi oli niin pahat kivut, niin varmuuden vuoksi tällaista. Että pitää kyllä vielä mainita, että keskustele lääkärisi kanssa, mikä on sinulla hyvä. Ja älä ota mitään näistä niin kuin terveellisinä ohjeina tai niin kuin sääntöinä. Ne on enemmänkin niin kuin vinkkivitosia, mitkä ihan vaan oman kokemuksen kannalta ajattelin tässä nyt silleen jakaa. Mä lähden piirtelemään, haistelemaan näitä tusseja. Ei oikeastaan mä en joka peiton alla katsoa leffaa tai videoita. Vietän niin kauan silleen, että sit kun mä voin syödä, niin mä otan jätskiä ja ehkä sit mä piirrän. Mutta tykkää tästä videosta. Kiitos, että katsoit tämän videon. Olen tosi kiitollinen, jos tykkäät siitä. Voit vaikka jakaa jollekin mukavaa joulukalenteria. Ja sitten tilaa ihmeessä kanava, jos et ole tilannut. Siis mä tiedän, että just sä haluut nähdä lisää säännöllisesti. Mä saan sellaisen niin kuin viestin tälleen näin. Ahaa, juuri sinä olet tilannut kanavani. Ja sit mä voin lähettää sillä kiitos miljoonittain, kiitos. Ja sitten sulta varmaan alkaa tippua taivalta tai lahjapaketteja tälleen. Tää on vaan niinku semmonen raaka arvio. Kirjoita kommentteihin, mitä käy sit, kun sä oot tilannut. Mut heippa. Oh my god, tiettäkö mikä oli noloa? Kun mä en niinku tiennyt yhtään, että mä pääsisin just tänään jo tänne lääkäriin. Niin siis mä olin aamulla soittanut sinne, että saisinko mä niinku ajan jossain vaiheessa tälleen. Niin mä sain jo tälle päivälle. Mä olin yöllä viime iltana tehnyt ruokaa, missä oli paljon sipulia, valkosipulia ja punasipulia raakaa. Niin oh my god, oli noloa. Niinku en mä itse tiennyt mun henkilöä niinku valkosipulilla. Sit se hammashoitaja tai se hygienisti tai joku niinku kysy siitä. Mä olin, oh my god, apua. Niin sit mä kysyin niinku niiltä siinä vaiheessa, kun ne kysyi, että haluuks mä nyt sen poiston, että ne suosittelis sitä. Niin se oli yksi mun kysymys, että no mitä ne ajattelee, että kun mä taisin syödä aika paljon valkosipulia, että jos kestääks ne sen. Niin oli ihan sillä, että joo, ei se mitään. Että ihan rohkeasti vaan. Aina kannattaa kysyä. Kannattaa kysyä, että saatteko pitää hampaan, jos haluatte pitää sen. Ja sit mä kans pyysin, että laittaa musiikkia ja radios vähän kovemmalle, kun mulla oli viimeksi ollut kuulokkeet, sit mä ajattelin, että no, katsotaan nyt, mennään vaan. Ja sit siinä oli toi radio päällä, niin mä ajattelin sitten kysästä, että jos ne laittais, niin ne oli ihan silleen, joo, tottakai. No niin, supermukavia, se oli kyllä positiivinen yllätys. Ja paikka oli siis toi Kouvolan uusi sairaala, Ratamokeskus taitaa olla se nimi. Niin sisältä se oli aivan yllätyksellisen
moderni ja semmoinen siisti, niin kuin lempeällä tavalla siisti. Jännä, tiedätkö? Tuntui, että se oli yllättävän niin kuin jotenkin pehmeä muotoilu, vaikka se oli niin kuin vaikka ulkoa, se on aika semmoinen laatikkotyyppinen, jos voi niin kuin sanoa. On se tietysti ihan hieno arkkitehtuuri, mutta ei olisi uskonut, että se on sisältä jotenkin niin kuin vielä elegantimpi. Sitten siellä on niin kuin joulukuusia ja tälleen joulukoristeet, se oli sepä. Ihan positiivinen mieli.